Joo, moi. Morjesta. No niin. Saa suklaa tässä tuossa the place to be. Kyllä. Vähän myöhässä. No niin, vieraat esittelikin jo itsensä. Kyllä, vieraat esitteli itsensä. Me ollaan vähän myöhässä, kuten ehkä huomaatte. Ja joo, hashtag tekniset ongelmat oli jälleen kerran. Sellaisessa on, kun pitää pommia purkaa, niin vähän saattaa niin mennä pieleen. Toivon mukaan sitten pommin purkamisessa tulee ainakaan teknisiä ongelmia. Niin, se pommi ei räjähä, se on se toive, mutta mitä me selitettäisiin tästä ihan nopeaa? No, pitäisi varmaan ehkä nyt ekana selittää, että mikä on tämä ensimmäinen peli. Elikkä se ensimmäinen peli on tässä nyt tämä Keep Talking and Nobody Explodes. Elikkä periaatteessa pitää purkaa pommi, kaverit antaa ohjeita ja sit toivon mukaan ei räjähetä palasiksi. Niin, toivon mukaan. Saa nähdä. Rush hour sitä. Ja. Mä haluan tähän väliäkkiä sanoa, että Twitterin tosiaan voi tälläkin kertaa kommentoida hashtagillä YleFTW ja lähetyksen päätteeksi paras kommentti saa paidan. Joten kannattaa heittää sitä kommenttia. Me nähdään tästä vierestä, ainakin meikäläinen näkee vierestä näitä kommentteja. Muutkin näkevät omalta näytöltänsä, niin voi sitten vastailla niihinkin. Jep. Alright, mutta pitäisikö sitä hypätä suoraan peliin? Joo, mennä vaan. Joo, eli minä aloitan nyt tällä pommin purkamisella. Nämä vieraat ja sitten Glyffi antaa mulle näitä ohjeita. Joten tästä voi tulla ihan jännä. Saa nähdä. Onko teillä ohjekirjaset siellä? Joo, kyllä. Löytyy. Alright, no minäpä aloitan tästä sitten. Eli kolme moduulia on nyt tässä käytössä. Cut the red wire. Mikä moduuli? Mulla ei ole mitään ajoa. Siis ne on näitä eri juttuja, mitä tässä siis on. Joo, siis on johtoja, se on yksi moduuli, ja joku nappi on yksi moduuli. Et se on niitä eri, mitä ne nyt onkaan, niitä eri juttuja. Elikkä siis mulla on, no aloitetaan vaikka tästä ensimmäisestä moduulista, mikä on nää johtoja. Joo. No jos meikäläinen ottaa sen, niin mut voi ottaa sen toisen, mitä siellä on siinä pommissa. Joo, alright. Okei, monta johtoa? Kuusi johtoa, onko keltaisia johtoja? On. On, okei, montako johto keltaista? Yksi johto. Onko enemmän, monta valkoista johtoa? Kaksi valkoista. No, katkaisepas neljäs johto. Yksi. Hei. Se meni oikein ja se oli siinä. Mitä? Meillä ei ole mitään hajua, mitä me tehdään nyt. Okei, otetaan tämä toinen moduuli. Hei, meillä on vielä reilu 4 minuuttia tässä aikaa. On meillä aikaa, kyllä jätkät oppii 4 minuutissa. Haluais kukaan antaa mulle ohje tähän seuraava? Mikä? Neljäs moduuli on tää. Forest Tracker. Eikö siis, haluuks joku antaa mulle ohje tähän seuraavaan moduuliin, mikä tässä on? Mikä se on se moduuli? Tässä on 4 tämmöstä nappia, missä on symboleja. No, 4 nappia, missä on symboli. Eli keypad taitaa olla täällä englanniksi. Taitaa olla keypad mahdollisesti. Jompikumpi jätkistä vettää sen, niin keypad. Katsotaan miten käy. Ai, me vedetään. Joo, pieni hetki, tässä on vähän. Tiedätkö ihan oikeesti? Teknisiä ongelmia. Ei kiirettä tai ainahan sitä. Musta tuntuu, että me räjätetään se pommi kohta oikeesti. Meillä ei ole mitään hajua, mitä me tehdään. Mä veikkaan, että se on neljäs moguli. Siis onks teillä niinku kuvaa niin mistään symboleista tai muita? Me on tästä missä on näitä Alpha Omega Chi. Joo, kyllä just niitä. Okei, niin sulla on neljäs vai? Joo, siis mulla on 4 nappia tässä. Ah, sulla on 4 nappia? Joo. Mut missä me tiedetään mikä on mikä? Mennään, me selitetään sulle. Sulla on 4 nappia siinä. Joo. Ja mitä sä haluat, me selitän sulle tän? No, onks siellä niinku mitään semmosia ohjeita, että niinku mitään niinku jos on joku semmonen tietty symboli, niin... Okei. Press the forward button in the order. Pitää ei ollut luetella vissiin niitä nappeja, minkä näköisiä ne on. Jätkät kattoi, no okei, no siis nää on niinku tämmöisessä 4 muotoissa. Ylhäällä niinku tossa rivissä vasemmalla on tommonen niinku ylösalaisin kääntynyt Y. Ja sit siitä menee semmonen poikkiviiva vielä sieltä niinku ylhäältä. Ylösalaisin kääntynyt Y ja poikkiviiva. Mennäänkö se tää? Ja sit se menee sille, että se näyttää vähän alt vai? Joo, periaatteessa. Ja se on, se on ylhäällä vasemmalla oleva tuo. Jaa, pakko olla tää. Jos räjähtää, niin räjähtää. Oota. Alright. Se on pakko olla tää. Mut mitä me tehdään? Me tiedetään mikä se on. Mitä me sanotaan? No siis sen vieressä oikealla on tämmönen vähän niinku ilmapallo. Eli periaatteessa tommonen O, josta lähtee tosta alhaalta viiva alaspäin.
Okay. Oo lähtee. Ilmapallo. 2 minuuttia. Vena. It's gonna explode. Vena sekka, vena sekka. Joo. Onko se tähän? Siis ilmapallo, mutta ei se oo toi. Tää on eri sivu, tässä on niitä syvyyttä. Niin, se on totta. Niin, me tiedetään, mitä se on. Missä on ilmapallo, tommonen viiva. Joo, me löydettiin se. Okei. Elikkä missä järjestyksessä minun pitää painaa näitä nappeja? Että sä on vielä sanonut kaikkia nappeja. No siis tässä no, on tota... Seuraava symboli on vähän niinku tämmönen väärinpäin kääntynyt C, jossa on keskellä piste. Se on tää. Mä se on tää. Se on okay. Tää. Väärinpäin kääntynyt C, missä piste. Joo. Okei. Okay. No, painanko me missä järjestyksessä? Mut ku... Sano uudestaan järjestys, hitto menti ihan sekasin. Elikkä siis... ylhäällä vasemmalla, ylös alasin kääntynyt Y. Joo. Ylhäällä, se me muistaa jo. Joo, ylhäällä oikealla on tuo ilmapallo, alhaalla vasemmalla on tuo C, jossa keskellä piste. Joo, ja okay. Ja sitten tota noin, niin tossa on tommonen vähän niinku H, mutta se on kirjoitettu tolle erittäin erikoisesti. Toimii, mikä näyttää vähän N-ltä, siinä on semmonen härkä juttu. No joo. Okei, okay, niin haluatko tietää järjestyksen? Joo, kyllä. Se on eka on tää. Bingo. Räjähtää, 40 sekuntia. Kohta räjähtää. Okei, no nyt nopea. Niin sano sä mulle järjestys, että mä sanon tein. Mä en tiedä, mä en ymmärrä tätä. Okei. Me ollaan kuollut. Okei. Hei, voiko sä räjähtää eka vaan? Paina eka naru poikki. Ei kun tää. Paina sitä ilmapallo eka. Okei, ilmapallo meni oikein. Ai vitsi, okei. Sitten se C. Väärin. Voi vitsi. Ei huolta meitä, ei huolta meitä se itse. Meillä on 10 sekuntia. Nyt tää viimeinen mun. Okay. Sitten kokeile sitä H-ta. H-ta. Ei siis meni jo. Aivan sama. Mä sain sen tehty. Saat sen ihan lotolla se oikein. Se sai oikein. Jätkä arva. Siis, siis tuo viimeinen oli se iso tota, no, niin nappi, niin mä vaan painoin. Siis. Hää, se oli se iso nappi. Joo, minäkin silleen, että näkyy jotakin johtoa, leikataan tosta ja painetaan tosta. Tää niin on ei. Jännä peli. Oh. Alright. Tää on vähän kuin sauna, lämpee hitaasti, mutta sit kun iskee, niin... Jep. Alright. Haluatko kukaan lähteä seuraavana purkamaan näitä pommeja? No tota... Jos meikäläinen menee vai? Okei. Kuunnellaan nyt, kun tää... Okei. Anna mulle vaan. Joo, tota... Aivan pieni hetki, mä otan joku pommin täältä. Katsotaan mikä on se joku hyvä. Pick up the pace. Olisiko tässä? No niin, mä otin tosin 3 minuutin pommi. Katsotaan tää lattautui, niin mä aloin luettelee mitä tällä kohtaa löytyy. Tää on pelottava peli. No niin, lataa. Totta, tässä on 3 moduulia, kuka haluaa aloittaa ekasta? Mie voin aloittaa vaikka. Okei, niin Alu haluaa aloittaa. Tota, aloitetaan tällaisesta, missä on niinkö 6 nappia ja sitten sana ylhäällä. Taitaa olla. Siinä on niinku vasemmalla 3 ja oikealla 3 nappia yllä tai alas. Okei, eli se on vissi. Joo. Okei, eli vissi mä sanon mitä siinä lukkeessa sanoo, mitä mä painan. Okei, eli tässä lukee LED. LED. Joo, LED. LED. Alright. Se järjestys sitten. Read the display and use the point to determine which button to label read. Able to read. Use it. All right. Tämä on outo peli oikeasti. Okei, mitäköhän tässä niinku pitää... Sun pitää tota vissiin kysyä siinä järjestyksessä, että onko tällainen sana. Ja sitten based on the display, read the label of a particular button. Proceed to step 2. Step 2. Using the label from step 1, push the first button that appears in its corresponding... hetkonen. LED. Eiku, otahan nyt tää hetkonen. LED. Siinä menee vähän aikaa opettelemaan, mutta ei siinä mitään. Sekä. Siis hetkonen. Okei, sinun pitäis vissiin painaa niinku sitä vasemmalta niinku vasen keskimmäinen. Vasen keskimmäinen. Se on hold. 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 Okei. Okay. Joo. Hold. Joo. Hold.
Okei, okay. Eli se on tuo. Jotain. Using the label from the step 1, push the first button that appears in its corresponding list. Onko siellä semmoista kuin you are? Fine. Ei oo. U pelkkä, ei oo. Done. Ei oo. Ei oo. You. On. Se oli oikein, yes. Joo. Nyt tää vissiin meni läpi. Tässä on kolme kohtaa. Nyt tässä lukee jotain you are. Yö are, näin suomalaiset tai. Joo. Sitten painat tota sieltä oikealta ihan alimmasta. Oikealta ihan alimmasta. Se on like. Like. Elikkä se on... Okei. Okay. Onko siellä tota noin niin, semmoista kuin YOU sitten heittomerkki RE? Ei oo. Onko sitten ihan vaan tota noin niin next? Eiku... Otahan nyt tähänkö näin. 10 sekuntia. Joo, next. Next, ei oo. No... Joo, siis... Tässä ei oikeesti tätä aikaa hirveesti ole. Ei oo, mut siis tavallaan, että mä otin tuollaisen vähän niinkö kehittyneemmän pommin, kun mulla oli näköjään listassa niitä näköjään valmiina. Aa, joo. Alright. Kas siinä, jos joku, no jos vierat jompikumpi haluaa ottaa niinku pommin, niin katsotaan miten käy. Otetaanko pommin. Okei, no, me otetaan tää. Okei. Miten tässä on laiteta pommi? Pitää sinistä ekoista aloittaa, sitten tulee lisää. Okei. Me mentiin heti johonkin 8. Venä. Venä. No niin. Näytäkö yliviivattu tolleen? Kaikki on yliviivattu. Tossa on. Tossa noin. Okei, otetaan tää. Ei kerrota mikä se on. Se on salaisuus. Ei kerrota minkälaista pommia lähdetään purkamaan. Tossa oli sivu. Näetkö se? Siinä pommi kun laitoin, niin siinä näkyy sivu, tietty sivu pommista. Täysiks mun pointti? Mä en tajun sun pointti. Näin okay. Saa kuulla meidän salaisuutta. Tässä siinä on aika joo, tässä on tota... Mitä me tehdään? Nyt mä tajun tätä. Voi vitsi, tää oli helppo. Hei äijät! Noniin. Joo. Tota, pitääks meidän kertoa teille näitä? Joo. Mielellään. Mielellään, muuten räjähtää. Kertaako mitä värejä meillä on tässä johdoissa? Joo, tota... Ota siihen vaikka... Kun mä johot. Ota siihen vaikka glyffinen johot. Eiks niin väri ei saanut sanoa? Joo, sain. Ei. Ei, väri ei, mut siis äijät, hei, tässä on tämmönen logo, ku, tää on vähän kuin tämmönen hitto smiley, sit sen päällä on sellaista mustaa. Joo, tässä katsotaanpa. Tota ei tarvi miettiä. Se on kieli periaatteessa. Siinä on kieli. Kieli. Niin, onko siinä tää 4 nappia? Joo, meillä on 4. Okei, katsotaan. Hetkinen. Smiley, missä on semmonen kieli. Joo. Joo, löytyy. Löytyykö? Joo. Sitten löytyy semmonen P, mikä on niinku väärinpäin. Joo. Ja sit on semmonen P, mikä on niinku ylösalasin. Ja sit siellä on semmonen niinku kynttilän jalka tai semmonen. Joo, löytyy. Ja sit semmonen, missä on niinku 2 koota perkkäin, sitten toinen on niinku vasempaa ja toinen oikeassa. Joo, katsotaanpa, olisiko se? Olisiko ne perhosen näköinen? Ja mikä olisiko se tämä? Äijät? Tässä on liikaa näitä viivoja. Hetkinen, mä mietin, että okay. Katselevän mikä se ottaa olla. Täällä on niin paljon näitä, niin mä oon ihan sekas, mutta eikö se löydy vielä? Eli mitä kaikkea niitä vielä olikaan? Mä saatan löytää oikeat. Eli perhosen näköinen, mutta se on niinku periaatteessa 2 koota. Joo. Silleen niinku vasempaan oikeassa. Se näyttää vähän semmoselta, no en mä viitti sanoa ääneen. No, mut siinä on... Sitten on... Semmoinen smiley, missä on niinku kieli ulkona. Joo. Sitten P, mikä niinku osoittaa väärää suuntaa. Joo. Ja sitten P, mikä on ylös alas, mutta siinä on semmoinen kynttelijalka periaatteessa niinku ylhäällä. Vähän niinku puolikas B, missä on sitä päätä. Joo, painakaa sitä väärinpäin olevaa P:tä sinne vasempaan suuntaan. Okei. Okay. Joo. Ja. Sitten ja tuo kynttilijalka. Kynttilijalka. Mitä? Näytti punaista, näytti punaista. Mitä? Ei! Tää hittoa. Oi jumalauta, ei. Tää räähtää, kun tää kello menee ihan hiton nopee. Mitä hittoa? Ei, en mä tiedä. Nyt mä oon ihan kujalla. Täällä on smiley, sit on tämmönen... Mikä tää oli, kirkko? Periaatteessa K, mikä on niinku 2 koota periaatteessa niinku vastakkain. Vähän niinku peilikuva. Panikaa sitä koota. Voi vittu, tää menee vielä nopeemmin. Oliks väärä? Oli. Nyt on 2 ruksia, mä oikeesti kuolla ihan just. Smiley. Smiley, pani smiley. Nyt räjähti. Se oli siinä räjähdysvaara. Vähän niinku pikukeen levy.
ammattilaiset hommissa. On kyllä. Tää oli the first bomb. Explosing. Liian vaikee. Aivan liian vaikee. Nyt sä näet. Tossa näyttää ne white model. Sitten te mennään sen sivun mukaan. Okay. Tää on model. Taiseks ääisen. Okay, tää on suomeksi. Niin, suomeksi. Sä tajusit tilaa. All right. Mä tajun edelleen. Niin, mutta se menee aina sillä, mikä module se on. Mogule vai mogule. Ja mä tiedän mikä se on. Niin sitten sen kautta. Kenen vuoro nyt? Kenen vuoro? No otanko minä uudesta? Joo. Joo, vai. Nyt koetaan katsoa miten tää toimii. Joo. Joo. All right. Tässä sitä oppii vähän vaikeeta, mutta ei. Joten kas. Tää on vähän kuin se leffa Rush Hour. Eli kas 2.1, something old, something new. Kolme moduulia tässäkin. Kolme moduulia. All right. Katsotaanpa, mitä täällä on. Okei. Okay. Ja nyt kun valot vielä tulis päälle, niin... Okei, okay, kolme moduulia. Me otan ekana tän ison napin. Iso nappi, okei. Okay, jos meikattaa sen. Joo. Minkä tässä... värin nappi se on? Keltainen, ja tässä lukee, että press. Okei. Okay. Eli monta paristoa siinä pommissa? Paristoa? Kaksi. Ja siinä luki mitä press? Juu. Okei. Okay. Se oli mikä se oli se napin väri? Keltainen, eli kaksi paristoa oli. Joo. Paina nappi pohjaa, älä päästä irti. Mikä väri sen tulee sen viereen? Sininen. Sitten siinä lukee 4 siinä ajassa, missä vaiheessa, niin päästä irti. All right. Noin, okei, okay. Se on hoidettu. Yes. Okei, okay, seuraavaksi otetaan taas nämä symbolit. Joo. Symbolit. Joo. Okei. Okay. All right. Eli tässä on väärinpäin ole, tai siis niinku just väärinpäin oleva se, jossa on piste keskellä. Väärinpäin oleva se, missä on piste keskellä. Se on tää, joo. Joo. Sitten tässä on taas se niinku Y, joka on ylös alasin. Ja sit siinä menee tuolla ylhäällä menee taas se poikkiviiva. Y, mikä on ylös alasin, missä on ylhäällä poikkiviiva. Onkohan se tää? Näitä. Mikä se siis? Onko se tää? Se on tää. Ei oo toi Y. Se on tää. Se on tää. On pakko olla toi. Sinä näet semmoiselta A-alta periaatteessa. Siis täällä on sen näköinen, joka on niinku A, mutta sit siinä lähtee sitä keskiviivasta lähtee alaspäin, lähtee viiva kanssa. Joo, se on se. Niin, sitten on... Sitten on vielä tommonen niinku vähän tommonen, no periaatteessa niinku H. Kirjoitettu kaunolla. H, mikä kirjoitettu kaunolla. Semmonen iso H. Meillä on, sit se on semmonen koukku periaatteessa siellä peräiseksi on. Joo, kyllä. Mut niitä on kaksi kappaletta, niin me tehdään. No, mikä näistä symboleista tulee niinku siellä ihan ekana? Jos se luetaan niinku ylhäältä alas niitä rivejä. Ylhäältä alas. Toi H, eiks niin? Toi on H. Okei. Okay. Väärin. Niin, eiks se... Ai se oli väärin. Ei, se on se se on se A. Eiks se on se A? Joo. Joo, se on se A. Okei, okay, joo, oikein meni. Sitten sen jälkeen mennään. Sitten sen jälkeen on H. Väärin. Onks toi H? Mikä toi on? No, en tiedä, minä varmaan ehkä kuvailin sen huonosti. En tiedä mikä toi on. Se on ku... No se on pakko sit olla se C väärinpäin. Väärin. Tämä meni siinä. Tää isto. Okei. Kokeile sitä... Se pommi räjähti. Kokeile sitä... Se räjähti. Räjähti. Onhan näin oikeesti. Tää on outo peli oikeesti. Tää on liian outo peli. Tää on vaikee peli oikeesti. Tää on kyllä kunnon säätämispeli. Tää ei oo helppo. No ei. Mä en osaa tätä. All right. Taas. No. Täällä olisi kova joku, tiedätkö, laittaa rahaa tieltä ja veikkaa. No otan mä seuraavan pommin vai? Kokeile miten käy. No otas sinä. Okei. Okay. Me ei kannata luottaa, kun samalla siinä sitä oppii. Mien teitä päästä saakin ehkä purkamaan pommia. Vähän räjähtys. Me ollaan hyvin itsemurha pommittajia. Kyllä. Katsotaan miten käy. Mulla on pommi ees täällä vielä valoja. Sähkölasku ei maksamatta, mutta etteikö valot tulla, niin mä voin vähän sanoa. No aloitaanko tällaista? Tää on tällainen labyrinttimäinen systeemi. Mä en nyt kuvaileko tää mitään. Näinkö hän, että yksi juttu? Siinä on joku tommonen. Mä voitte teille nimen täältä papereissa, se on ehkä nopeampaa silleen. Aa, joo, tää, Maze. Maze, joo. Alright. Siinä on
jos mennään sillä periaatteella, että niinkö vasemmalta oikealle on niinkö 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja sitten ylältä alas on niin se jälkimmäinen. Eli vaikka 1, 2 on tota ensimmäinen vasen yläkulma ja sitten tota toinen alhaalta vasen. Ymmärsitkö te mitään, mitä mä sanoin? Joo. Joo. Eli tota, täällä on se vihreitä on kohdassa 1, 6. Eli 1, 5. Elikkä niinku periaatteessa toisiksi alhaalla siellä tota noin niin ihan vasemmassa. Joo, joo. Okei. Okay. Siinä on yksi vihreä. Ja sitten tota toinen on 3, 2. Okei. Okay. Löysit se mitä meinaa? Joo. Aloitatko se mistä? Mä aloitan tota 4, 5. Okei. Okay. Ja menee yksi alas. Joo, mun pitää päästä tonne niinku 1/3. Okei. Okay. Joo. Menee yksi alas. Se on väärin. Väärin? Eikö oi anteeksi, mä katsoin väärin. Siis mä aloitan 1/3, mun pitää mennä sinne 4, 5. Ota siis hetkellä, sä aloitat 1/3. Joo. Ja sinun pitää mennä 4, 5. Joo. Okei. Okay. Tää on koko koulutehtävä, mä vannan oikeesti mun... Mä reputata saman tien. Niin missä kohdassa ne oli ne vihreät? Vihreät on tota 1, 5 ja sitten 3, 2. Okei, okay, elikkä sä menet tota noin niin... Oot sä vielä siinä 1/3? Joo, mä oon 1/3, joo. Joo, menee 1 oikeelle. Joo. Siis, tota 2 ylös. Se pelaa. Mä pääsen ylös, kun mä tässä ihan ylällä. Mut sehän olit 1/3. Joo, siis niinkö... En, ihan ylimmäinen rivi ja sitten tuota... Eikö anteeksi, mä sekoin. Vähän sekoin, siis mä olin 3/1, anteeksi, mä ite unohdin tuon systeemin kokonaan. 3/1? Voi hemmetti sun kanssa. Joo, mä oon nyt 4/1. Okei. Okay. Mene 5/1. 5/1, eli joo. Mene 5/3. Joo. Sitten tota 4/3. Joo. Tääkin tuo, missä näet 4/3 täällä? Sitten ala. Joo. Vasemmalle. Joo. Alas. Joo. Alas. Joo. Etenet sen yhtään lähemmäksi sun kohdetta. Mä oon aika lähellä, hyvin lähellä. Vielä pitäis niinku se on oikealla ylhäällä se itse, mihin pitää mennä. Okei, okay, menee 1 oikealle. Joo. Menee 1 ylös. Okei, okay, se on läpi, yes. Noni. Tää hitto, mistä tiesit? En minä tiedä. Käytätte koodia oikeesti. Nää käyttää koodia, mä tiedän. No, no samassa kämpässä varmaan. Kyllä, kyllä. No, on viereisessä huoneessa. Tota nyt, täällä on johtoja, mitä pitäis yrittää katkaista, niin täällä kuka haluaa ottaa johot? No, me annan tämän tiedon. Se pommi räjähtää. Tässä on alle minuutin aika. Okei, okay, no. Täällä on 6 johtoa. 6 johtoa. Mikä se on. 6 johtoa, joo. Mennään sökkään, me etetään oikeat sivu. Joo, 38 sekuntia. Mitä? 38 sekuntia, 35 sekuntia. 38? Joo. Mikä pommi on näin nopea? Tämä. Vitsi, mä löydän sitä sivua. Kohta rajaa. Hei, katka se kolmas vaan. Okay. Paina startti, paina startti. Se oli väärin, se oli väärin. Mä katsoin eka. Pommi rajaa. Me voi kuvitella aika sitä, kun tyypit heittelee sivuja vaan siellä ilman. Mikä se näistä on? Oikeesti, tää on liian outo. Katso paljon näitä sivuja. Mä en taju tästä yhtään mitään. Tää on aivan liian paikka. Tää on Haagan Heljaa päässykoe. Mahdoton tehtävä. Tää on oikeesti, mä en ymmärrä, miten te pystyy ymmärtämään toisiaan noin hyvin. Hei, kuka vetää seuraavaksi? Kuka vetää seuraavaksi? The first bomb. Vetäkää työ. Joo, vetäkää te. Joo, vedetään ekaan. Mulla on netissä nämä sivut, niin se on helppo, kun pystyy vaan nopea niin hiirellä vetämään niin, se oikein. Meillä on jotain paperijuttuja, että kaikki on sekaisin. No joo, se on vähän vaikeampi. Joo. Se on aika paljon vaikeampi. Okei, okay, no niin. Tässä on tämmönen nappi, missä lukee detonate. Joo, mä voisin ehkä ottaa sen hetken. Okei, okay, okei. Okay. Eli, mistä täällä on nappi? Tuossa, eli hetkinen. Onko se minkä värinen nappi? Punainen, ei oo tuo. Montako paristoa siinä? Montako batteri siinä pommissa? Mistä venää? Painatte oikein hiiren napin ja sitten katsotte sitä. Monta paristoa? 2 batteria. Hetkinen. Painakaa ja päästäkää heti pois sitä napista. Ai kerran painetaan nappia? Niin. Okei.
No niin, nyt on vihreä. Se on vihreä. No niin, yes. No niin, sit voitte siirtyä seuraavaan moduuliin. Okei, okay, sit vitsi äijä oli nopea. Tässä on kuusi johtoa. Okei, me voi mennä noihin johtoihin. Joo. Elikkäs kuusi johtoa. Joo. Onko siellä yhtään keltaista johtoa? On. Oh. Missä tiesit? Täällä lukee täällä paperissa. Okei, if there are no, siellä on. Otherwise if there is six. Onko siellä kuinka monta keltaista johtoa? Yksi. Okei. Okay. Kuinka monta valkoista johtoa? Ei yhtään. Okei. Okay. Antaa tulla hei. Antaa mennä. Onko siellä noin yhtään punaisia johtoja? On. Okei. Okay. Leikatkaa neljäs johto. Neljäs? Neljäs johto. Neljäs johto ylhäältä alas. Yes, hyvä, oi. Menikö läpi? Joo. Meni. No niin. Näin ikkästi. Vieläkö siellä on jäljellä? Ei oo näin jäljellä mitään. Merkkejä. Merkkejä. Okei, okay, meikä olisi vaikka se ottaa. Okei. Okay. Okay, tähti. Tähti. Ihan pieni hetki. Tähti. Joo. Sitten se, periaatteessa se Y-vääripää, missä on se, tiedät, semmonen viiva. Joo, mutta se joo. Näyttää vähän aaltteet, kaunon aaltteet, semmoiset mut. Joo, löytyy. Sitten semmonen... Kolmonen. Mä en tiedä mikä tää on. Se on vähän niinku puolikas niin, kolmonen. Kolmonen. Joo, puolikas sekin kolmonen. Löytyy. Sitten se menee silleen niinku salamaksi sille alas periaatteessa silleen niinku. Joo. Sitten semmonen, tiiäksä, se näyttää vähän tisseiltä. Tissit, no. Okei, okay, okei, okay, joo. Oudon näköinen tissi. Teidän tiedä, mitä meinaatte. Mut näyttää joo. hampaat, kun hammas revitä irti. Joo, painakaa sitä. Sitä eka. Et ekana se hammas, sitten kolmonen. Okei. Okay. Sitten ja sitten viimeisenä tähti. Yes, oikein. Yeah. Nättiä! No niin, nyt tätä alkaa kommunikointi pelaamaan. No niin, nyt alkaa toimii, no niin. Vitto kovaa, että. Maistuu kyllä tää voitto. Ai, voitetaan toinen pommi. Joo. Alright. Okei, okay, otetaan toinen pommi. Tää oli kova äijät oikeesti, te ootte hyvin. Ei, siinä nyt alkaa toimii kunnolla, niin nyt saadaan pommit purettu. Alright. Ait. This screen is for your eyes only. You are not allowed to look. Okei, Mennään, että lamput menee päälle, tiiäks? Noin. Tässä on nappi. Okei, okay, mielä oot tossa. Joo, tossa on nappi. Okei. Okay. Onko se minkä värin? Valkoinen. Okei. Okay. If the bottom is one, there's a lit indicator with the label car. Onko siellä semmonen jossakin siellä pommissa siellä ympärillä, onko siellä semmoinen teksti, jossa lukee car? Ei lue kaari. Okei. Okay. Kato siellä pommi alapuolelle. Pieni hetki, kato vielä. Joo. Ei lue kaarissa. The bottom is wide and there is a lit indicator. Okay, because if there are more than two batteries on the bottom, there's... kuinka monta paristoa siinä on? Kaksi batteri. Kaksi lämpöä. Eri paikoissa. Yksi ylhäällä, yksi alhaalla. Alright. Lukeeko siellä sitten jossakin FRK? Joo, lukee. Okei. Okay. Painakaa ja sitten päästäkää heti pois, eli niin nopsaan painatte. Yes, vihreä. No niin, meikos ottaa seuraa. Mitä siellä löytyy? Tässä on tämmönen numerosarja. Numerosarja, kato taas. Vähän niinku tommonen... Onko siinä niinku yksi iso numero, alalla on neljä nappia? Joo, just se. Okei. Okay. Okei, tässä pitää meikäläisellä alkaa kirjoittaa. Mikä se on se iso nappi? Se, missä lukee ruudus vai? Joo. Kolmonen. Paina siinä kolmannessa kohdassa olevaa nappia. Ja sano, mikä se on. Oleva nappi. Se on kakkonen. Kakkonen, joo. Painamme sitä. Joo, pan. Okei. Jos vihreä. Joo, mikä nyt on numero? Nelonen. Paina sitä kolmatta nappia. Mikä se oli, katsoinko se numero? Nyt tuli, se oli ykkönen ja nyt joo. Tulee kolmonen. Paina taas sitä kolmatta nappia. Pum! Se oli kolmonen. Ja nyt tuli ykkönen. Ykkönen tuli. Katsotaanpa. Paina sitä kolmatta nappia. Taas? Joo. Joo. Se oli ykkönen. Joo.
Ja isolle ruudulle tuli taas ykkönen. Katsotaanpa. Paina nappia, saan 2. Lukee niinku numerona 2. Okei. Okay. Yes, oli yes, siinä. Oli siinä. Yes. No niin. Yes. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Sitten johdot. Okei. Okay. Otanko minä johdot? Otan vaikka vaan. Okei. Okay. Kuinka monta johtoa? 4. Alright. Onko punaisia johtoja? Ei. Okei. Okay. Onko viimeinen se johto keltainen? Ei. Ei. Kuinka monta sinistä johtoa? 3. 3. Kuinka monta keltaista johtoa? 1. Katkaskaa se toinen johto ylhäältä alas. Hei! No niin. No papers! Tähän menee hyvin. Nätti. Itse meidän vuoro. Okei. Okay. Otanko minä seuraavaksi? Ota sinä seuraavaksi. Okay, me räytetään pommeja nyt tässä. Nyt on meidän vuoro, me räytetään pommeja. Nyt on aika räjää. Se on helppo. Jumalista. No niin. Something old, oikeasti. Something new. No niin. Joo. Elikäs sit vähän täältä valot tulee päälle. Jos siellä on sinne labyrintti, niin meikä voi ottaa sen. Jos siellä on. Labyrintti. Okei, okay, ei ole labyrinttiä. Me otan aikanaan tai johdot. Okei. Okay. No mä voinko johdotkin ottaa. Se on nopea hoitaa. No niin. Monta johtoa? 4 johtoa. 4. Onko kuinka monta punaista? 1. Mikä on viimeinen johto? Väri. Viimeinen johto on punainen. Tietä kaikki punaiset värit. Montako sinistä? 1. Katkaisi ensimmäinen johto. Okei. Okay. Yes. Okei, okay, seuraavaksi on taas tää iso nappi. Mikä? Tää iso nappi, jossa lukee tuota. Iso nappi. Joo. Pieni hetki. Pitää heittiä sieltä. Onks niitä hymyöt siellä ei ollenkaan? Ei oo mitään symboleja, mutta siis tää on tää iso nappi, missä on tuo teksti. Niin, iso nappi. Niin, yksi nappi ainoastaan. Joo. Jos sä oot pommi räjähtänyt, niin luota meihin. Alright. Pieni hetki. Boom. Tätä paperia on paljon kyllä. Parikymmentä sivua. Minkä värinen se nappi on? Nappi on sininen ja tekstinä on press. Okei. Okay, sä kysyit mikä värinen sulla on, kun okay, sivu äsken. Ei kannata noudattaa sitä tekstiä. Näet ohjes, mä näen. Pieni hetki. Joo. Sinne kuolaa ihan just jo. Ei huutee punainen, sininen, virhe. Oikeesti se räähtää ihan, paljon aikaa. On tässä vielä yli 3 minuuttia. Ei leiposti aikaa. Ei oo sitä sivua missään, tiiätsä? Mä en tiedä miltä se sivu pitää näyttää. Miltä se sivu näyttää? Siinä on sellainen iso nappi siellä oikeassa yläkulmassa. Oikeassa yläkulmassa iso nappi. Mä löysin. No niin. Eli siellä mitä siellä luki? Siinä lukee press ja se on sininen se nappi. Press ja sininen. Press and sininen. The Russian if button. The button is blue and Buddha says I want it. Se aborted hold. Ei oo toi. Tarkoittaa englanti pitää olla noin vaikea. Pytsy. In Brandy Medgur. Siis kuuntele. Tossa on sinistä, eiks blue oo sinistä? Joo, mutta kun se ei lue pressi, lukee release. Se on abort, kato. Abort? Ei. Tässä sanotaan abors. Ei. Siis mitä kaikkea, siis se on vaan sininen. Joo, siis tää nappi on sininen. Hitto, paina se vaan. Siis painanko minä tuota nappia vai en? Paina nyt nappula, hei. Se oli väärin. Voi hitto. Se oli väärin. Tiedätkö sä oikeesti, me ollaan ihan pihalla oikeesti. Meillä on oikeesti ongelmia tää taas. Pistä nappi pohjaan. Pistä nappi pohjaan. Pidä nappi pohjaan. Joo. Ja paina sit, onko se sillä, että pitää päästä sit, kun se on nelosessa? Tähän tuli väriksi tuli keltainen. Joo, Se vaihti väri yhtäkkiä. Yellow strip release when the contempt timer has 5 any possible position. Okei, meni hyvin. No niin. Okei, nyt on sitten tää memory. Elikkä just tuo, että... Assignment says. Elikkä siis tuo yksi numero ja sitten niin 4 numeroa sinä alhaalla. Tänään. Okei. Okay. Meikä on tää voittaa hoitaa. Joo, tässä on minuutti 30 jäljellä. Okei. Hoita nopeilta. Seuraava peli. Mikä on iso numero? Iso numero on 4. 4. Paina 4 nappia, sano mikä se numero on. Se on 4. Joo.
mikä nyt tuli nyt? Nyt tuli nelonen. Nelonen, tuota... Paina neljättä nappia, sano aina se numero sitten. Elikkä se oli ykkönen nyt. Joo. Nyt tuli taas nelonen. Paina sellaista nappia, se lukee neljä, ja mikä se on se kohta? Se on ensimmäinen nappi. Ensimmäinen, joo. Joo. Nyt tuli taas nelonen. Same position as it was in stage 2. Ootas pieni hetki. Se oli neljäs. Joo, neljäs. Okei, se oli ykkönen. Tämä nappi oli nyt ykkönen ja iso numero on 2. 2, paina sellaista nappia, jossa on numerona 1. Jee, läpi! Boom! Ai, 25 sekuntia jäi aikaa. Ei yhtään kiire. Ei. Pyhä hengellä mennään. Tossa olis kerännyt vaikka voi leivän tekemään. No joo, jaa, edes vähän. Eikä oteta vielä yksi pommi tähän. Joo, otetaan yksi pommi. Meikä voi ottaa vaikka. Joo. Okei. Yes. Ja sitten vaihdetaan peliä tuohon toisen peliin. Tuntuu, että me ollaan räytetty niin monta pommia tänään. Huhhuh. Yes. Katsotaan. Pommi lataa täällä. Tää valotkin tulee varmaan kohta päälle. Sähkölasku tulee perässä. Sähkölasku tulee perässä. Klarna. Edes valoja. No niin, aloitetaan vaikka napista. Täällä on... Okei, okay, on kaksi nappia, mutta aloittaako tällaista yhdestä napista aluksi? No joo, me voi ottaa sen ensimmäisen napin. Joo. Sininen nappi, siinä lukee hold. Okei. Okay. Sininen nappi, siinä lukee hold. Joo. Mä oon huomannut täällä, no. Siis hetkonen, sininen nappi lukee hold. Joo, kyllä. Okei. Okay. Tää on vähän kuin pelas escape room. vähän niinkö. Okei, kuinka monta paristoa siinä pommissa? Tässä on kaksi. Okei. Okay. Onko siellä semmonen niin valaistu semmonen indikaattori, jossa lukee FRK? Ei, lukee MSA. Okei. Okay. If none of the above apply, hold the button and refer to releasing a held button. Nyt sä täytät. Sininen väri. Tuos se luke. Refer to... Siis sininen. Joo, sininen on siinä väri. Joo. Release when the countdown timer has 4 in any position. Oh, vielä pieni hetki. Kohta. Jaa, se oli oikein jes. No niin. Mennään johtoihin. Mulla on täällä 3 johtoa. Jätkät saa vähän papereita siellä pyöritellä, niin löytyy oikea sivu. Katsotaan mikä sivu se on sitä. Katsotaan valmiiksi aina nää. Mikä se johto? Eiks taas se johto? Tää on johto juttu. Jee! Yeah. Se missä lukee on the subject of wire sequences. Joo, siis 3 johtoa löytyy. Okei. Okay. Katsotaan. Sun löytyy 3 johtoa? Joo. Kafe. Okei. Okay. Minkä väri se eka johto? Se on keltainen. Okei. Okay. Ja sitten seuraava. Se on punainen. Okay. Punainen? Joo. Punainen? Joo. Siis tiiäks? Vähän. Eka oli keltainen, seuraava punainen. Joo. Siis hitto, mulla on väärä paperia. Bro, mä... Jos näet ihan perusjohtoja. Siis mont niitä johtoja yleensä yhteen saa? Siis näitä yhteensä 3. 3? Ja kaikki on punaisia? Ei oo kaikki. Kaikki on erivärisiä. Siis, okei, siis, siis kaikki on... Yksi on punainen, yksi on keltainen, yksi on sininen vai? Yksi on valkoinen. Ei oo sinis. Tää hitto. Siis tiiäks mitä? No. Leikkaa se viimeinen. Mennään lottoon, bro. Okei. Eli hei, monta johtoa siinä oli? 3. Leika, venä. 3 johtoa. Ja mitä värejä siis oli? Siinä oli punainen... Sano uudestaan. Joo, keltainen, punainen, valkoinen löytyy. Okei, okay, if there are no red wires cut, okei, okay, ei. Onko se vika valkoinen? Joo, on. Leikkaa se. Se oli oikein, jes. No niin. Jee! Yeah! No niin. Sitten. Täällä on vielä yksi nappi. Onko siinä? Ei vielä, se oli siinä. Onko siinä? Joo, täällä on valkoinen nappi, siinä lukee press.
Tää on helppo peli vittu. Helppo peli kyllä. Ensi kerran pelataan okay, massilla. Onks siellä tota semmoista niinku justi saa valolla indikaattoreissa lukee car. Okei. Ei oo, ei. Elikkä se valkoinen nappi ja sitten luki että press. Okei. Press. Joo. Ja siellä oli kaksi paristoa joka... ja sitten tota no niin luki FRK. MSA. MSA. Ja kaksi paristoa jo patteri. No okei, paino se nappi pohjaan ja kerro mikä väri siihen tuli. Punainen väri. Punainen väri. Any other colors? Release when the countdown timer has one in any position. Eli sitten kun tulee ykkönen. Okei. Okay. Okei, okay, tästä tulee paha, tää menee niin nopein, mutta katsotaan. No. Nyt, jes se oli oikein. Täällä on vielä, täällä on näitä symboleja ja johtoja, mun pitää lotolla lähteä vetämään, ei mitenkään kerkiä, mut. Se räjähti. So ai, ai, ai. So close. So close. Tässä oli, niin, tässä oli kuusi näitä juttuja. Oisko se nyt pelinvaihdon vuoro? Pelataanko me nyt sehän zombi? Joo, vaihdetaan vaan peliä. Yep. Yeah. Mut se oli kuitenkin keep talking and nothing bad happens, vai oliko se nobody explodes when they... Niin. Nobody explodes. Close enough, close enough. Nyt päästään johonkin kunnon peliin, että se pääsee räiskiin. Juu, hitsi. Tässä päästään antaa oikeesti. Kyllä. No niin, katsotaan. Nyt tääkin peli pitäis toimia. Missä se peli on? Se on täällä. Se on tää, joo. Löytyy. Mihin servoon me tullaan? Katsotaan kohta, mä en itekään tiedä vielä. Ties kuka ukkoa mä otan? Alvin. Vittu on kova äijä. Oliko se bodari tässä näin? Yeah. Ai, hei. Shit got real, nigga. Yippee-ki-yay-yay. Tuli voittamaan. Yippee-ki-yay-yay. Kyllä. No niin, kun pääsikö meikinkin pelin? Tämä yle FTP. Spit hot fire. No niin. Katsotaan ainakin hias lataa video tässä alussa. No mulla lataa, joo, mullakin lataa tää vähän. Joo, tää on kyllä hias. Meitsi on jo pelissä. Okei, nyt se menee. Plant face zombie. Pikkuhiljaa. Joo. Niin se on varmaan vähän aikaa menee, vähän hiastuu vähäksi aikaa, toivottavasti. Mun pitää tää tutorial vissiin vetää läpi, kun mä en aikaisemmin oo vetänyt. Siinä ei toi kauan pitäis mennä, että juoksee vähän. Ainakin messis nyt jo. Joo. Onks äijät Ines jo? Ei oo vielä. Ei oo vielä. Pelin lataaminen heittää tämän frame ratein. Onks te ihan mikä netti Elisa? Ihan pohja. Täällä on Oulu joku oma, sellainen pieni. Oulu Tivoli on kova paikka. Kyllä. Okei, no niin. Mä harjoittelen vähän näin. Sinä kasvuksi ihan liikaa. Katsotaan. No niin, meikäläinen pääs pelaa. Tänään on vielä netissä. Mä harjoittelen tässä. Joo. Okei, muuten vaan juosta vähän matkaa, niin mä saan hommaa hoidettua tästä. Jees. No niin. Äijät pääs Ine jo. Ei ihan vielä, kohta. Ei, okei. Okay. Hyvä. Heitä huonot asetuksia, niin se ehkä vähän paremmin toimii. Mä annan, että äijälle jotain ihme kaskus höyryn. Sitten mulle lähtee. Kyllä tää on heikko freemi. Tää on heikko, ei voi hyvää. Ei voi. Juu. Kuoleeko oot sinne? Ei. Kasvishöyryt on kovin. Saa jotain kasvishöyryä. Tää on kyllä kovaa jätkää. Tuu tänne, missä oot? Spit hot fire. Ei ole sama servus varmaan. Eiks mä oon sama servus? En muista. Yes. Ei ole. Okei. Okay. Invite friend. Kato. Invite tamme. Jallu enää on tässä näin. Mä invite tänne. Noni. Sitten invite. Kuka kaikki saa? Mä kutsun teille. Joo, mä pääsin varmaan itse kohta, mutta tää joku tutorial vetää, mutta tässä ei kuule mene pari minuuttia. Vihan tutor.
Joo, tässä on tyyli, että ei voi skipata, pitää vettää kokonaan tää. Perus. Joo. Onneksi tubessa ei ole vielä tullut. Nyt yritän ainakin painaa tässä tätä, että liity peliin. Kyllä joskus niitä joutuu väkisin katsoa. Mm. Tai mainoksi. Aa, se tässä on melkein sen. Okay. Noni, noni! Meitsikin on tää sama. Onks sama? Vaihan ukko hei, niin pääsen tuhoon. Meikäläinen pääsi jonkin auton kyytiin, et pääsin mä nyt... Hirkä ei toimi. Tää iivettää. No, se ei se haittaa. Katsotaan. Backyard Battleground. Mitä ihmettä? Pääsinkö mä läpi tän vai? Mitä ihmettä? Oi hitto. Tää on kova. Äijät on sit vaikka kasviksia, niin... Vai miten te haluttaa? Onks täällä noita tota lihaa? Ihan samaa. Okei. Okay. Katsotaan sit. Hei Allu! Tää tota ukko tullu jollakin autolla hakemaan, niin pääsinkö mä nyt pellaan tän jälkeen, vaan pitää mun vielä jotakin tehdä. No okei, tää jättää mut ehkä kohta pois tosta. Toivottavasti. Oi. Mikkää? Joku zombi. Hehe. Mä aurinkon kukka täällä vähän liikuskelee. Katsotaan. Nyt ilmeisesti pääsee sinne peliin. Mitä? Noniin. Pelikaalta, mitä ihmettä? Ei tuolla se jallua, kato. Kukka. Joo, se pääset sen jälkeen päästä. Käydä hoitas. Tervetuloa Kontulaan. Mikä ei kun minä oikein olla? Ai hittu, me ollaan samalla puolella. Vai... Se on joku ihmeen imppi. Mikä tää nyt on? Okei. Tossa on jallu. Missä se jallu on? Tuolla, sekin samalla puolella. Oi hitto. Jes, meikälänikin tulee ja just meillä on oikein peli kaatu, mutta nyt pitäis ehkä toivottavasti. Pikku äijä. Pikku äijä. Tuommoinen pikku myy. Ola. Oi hitto, siis mä just teen kuolemaan. Hemmet. Näähän käpi päälle aika ilkeästi. Väkivaltaista meininkiä. Tää on joku hiiroa tappaa. Tää tappaa. Kurpitsa vetää minua turpaa. Vittu, kuka toi muijaa? Oho. Jallu, ei netti ei toimi, kone ei toimi, netti ei toimi, nyt ei toimi. Jallu, mitä sä teet sun koneella oikein? Se vedät vaan tommosella minikalla. Lagi. Ai. Tää vaihtaa tiiäks konetta. Mene sinä kulhopää sitä muulta. Perunalla pellailla sinä, no niin. Hiiri ja peruna. Toimii. Helttiä. Hei, pääsin, no niin, mä pääsin samaan matsin, no niin, vihdoinkin. No teikin kyllä. Jes. Me emme tehdä varmaan joku pelikanava, missä me yritetään pelaa kaikki uusia pelejä. se olisi varmaan hitti. Me ollaan niin huonoa pelaa. Okei, mennään piiloon, vittu. Tää äijä! Tää appelsiini! Vittu, toi jallu on sairas, vittu. Noni! Tuo appelsiini! Me piiloon! Oo! Vittu. Tää se pitää... Tää äijä! Hänä mä en tiiä. Tää on sairas. Mä kuolin. Oo. Oi, mikä vihollinen tänne? Sairas. Onko tää omaa? Tää vissiin omaa. Joku weed tappoi. Toi appelsiini oli sairas. Mä syö joka aamu appelsiini, mä en oo noin vaarallisia. Okei, venä. Hänä tehdä taktiikkoa, tiiäks? Bro. Sideway, drive by, anna dead drive kaikki, by. Me ollaan kaikki samassa tiimissä. Okay. Me voittaa. Me käydään vaihtaa kasvispuolella Hanalika. Okay. Joo, ei se mitään. Okay. Muikkautu peli äsken. Mennään tonne noin. Mikä kurkku siellä lentää? On mikä toi crazy. On? Crazy. Kuka toi papu on? Toi papu on lentävä, lentävä papu. Puhu. Mikä tää oikein on? Mikä toi ei. Papu on? Mikä on näin iso tappaa mut taas. Tällä... Mä delaan just kohta oikeesti taas. Täällä on joku jätkä, joka on talo. Onko toi soikku? Soikku alkaa... Sekin tuli pelaa. Mä et pelaks muuten soikku ikin? Mä en tiiä. Varmaan koirapele. Tai jänis pupupele. Sillä on hitsi pelataan puhut. Se on kova pela. Oi. Että... Kuka meillä on kasvit? Meillä on tota... Mitä hittoa? Vitsi nää kasvikset oikeesti, ne aina hengittää yhden. Mikä toi kävelevä talo on? Joku zombi? Joo, se on joku zombi toi talo. Joo.
Okei. Okay. Mä yritän nyt käydä vaihtaa ukkoa, mä menen kasvien puoleen, ne oikeesti tuhoa meidän sitten. Ei, mitä, eläs nyt. Mä vaihdetaan kasviksen puolella vai? No kasvit pitää saada meidät veganiksi, se onnistuu. No. Team liha. Team liha tila da. No, no ei, nyt kuole. Äijät vegane ite. Mitä? Liian pahoja. Onks äijät jotain kasvissyöjä kans vai? Ei, minä itelle vastuu ihan liha. Okei. Okay. Mä näkellä. Warp home. Joo, warp home. Mitä kaikkia ukkoja? Oho, mä otin joku... Kyllä ei toimi. Mä oon superukko tällä, no niin, loistava. Harry kyl, kun sieltä tulee porukka. Mennä. Mikä? Mene siihen koppiin. Tähän koppiin. Joo. Joo. Ai, jaha, no. Sitten minä pelasin. Supersankari, oho, tämähän on hyvä ukko. Ai. Superpapu tappo minut. Superpapu. Super Bean oli tuo. Mikä hitto yksikin? Mikä näistä kovin? Ruoka käy päällä. No niin äijät, hei, me ollaan valmis, me ollaan kasviksi. Ei, mitä tää on? Hei, jätkä nyt, hei. Mitä tää on? Me ollaan kasviksi nyt. Tässä ei vissiin hirveesti niinku oikeestaan muuta semmoista varsinaista ideaa tässä pelissä oli, kun vaan vetää kasvoja ja turpa. No ei oo, eipä taida olla. Vegemyrsky! Mä joku hito maissi. Mikä tää on? Hei! Tää on hauska peli. Ai siis, hauska. Okei, mä nyt tästä... Mulla on ku ihme mekki täällä, millä me tuhoamme. Hei, onks ne ukot tuolla? Mä kallan, voit kohta kattolaan. Missä nyt tää yks kurpitsa? Kuva toi zombi on crazy! No ne. Vitsi, oho. Antaa tulla. Superpaku saa turpaa nyt, kun mä pääsin tarpeeksi lähellä. Hui tää hitto, kuka tappoo mut? Superjaulu. Tuossa on tuo superpappu. Voi, pää tekee KD, hei. Mitä? Onks KD sallittu? Tapuutu mei silti. Jengi käyttää KD tässä pelissä. Täällä on tuo afropää. Jumaliste. Ei. Viki lähe karkuun. Vena. Drive by. Super Bean. Niin, siis te ootte siellä kasvien puolella. Me ollaan kasvien puolella, joo. Mitenkäs se voi vaihtaa? Se voi vaihtaa tosta. Oi vitsi. Vena, mä en pysty keskittyä, anteeksi. Älä lähe paku hei, älä pää pako hei. Ota luoti ku mies. Tota, siellä on jallu menneessä kaukana. Come on. Pillillänen maissi. Tiedätkö, joskus pitää häviä tottuu voittamaan ei. Se on vaan elämä. Kuule. Kyllä tää zombit voittaa ihan helposti, ei mitään ongelmaa. Musta tuntuu, että me tomaatit voitetaan vai mitä me ollaan? Saa nähdä. Toi zombi on... Jumaliste! Oi, pörhönä tää iso kukka täällä. On hullun näkönen. Mikä ihme jätti aurinkokukka sai tuolla? Se saa turpää täällä jo vähän pääsee lyömään. Come on. Nyt toi zombi seuraa mua, miksi? No iso. Tosta. Oi, et kohta kuolee tää kukka tänne. Ei se pärjää. Sunflower Queen. Et kuitenkin right. Toi karva zombikin seuraa. Hei, täällä mua, no. Heittelee mun pää jotain. Jees! Täällä on toinen tällanen kukka. Yhden. Tää ihmettää. Hei, äijät. Oho. Joskus pitää saada. Tää minun ajamani kyllä ihan hullu. Kyllä. Oi. Ei tätä kukkaa ota turpaa ollenkaan. Tää on liian kestävä. Ei oo hyvä. Zombi, tuolla on kaksi zombi selässä. Nääni. No. Kukkaa hit. Kohta kuolee. Kukkaa hittu ampuu taas. Come on, antaa. Superjallu. 2-0 antanut. Tää superjallu on tekee... Mä tapoin äsken. Siis tää... Hei jallu, pysy siinä, mä tuun antaa sun vähän. Appelsiini on hullu, appelsiini on liian. Tee, missä jallu on? Sä tuolla menee kas. Kato, mistä siitä vähän. Siel se on. Missä työ on? Seksikä suklaa, ei joku... Mikä on tuolla? Popcorni. Mä oon popcorn. Tosta. Miksi ei tää mene päälle? Tapetaan toi superjallua. Ei, se ei ole jallu, se on minä. Ei perra. Vitsi äijä sai, hei. Glyfinen sai. Missä päin tuo oikein takaisin, niin katsotaan uudestaan. Kuka tuolla? Oi, kato mä ammuin vai ei jollain. Ei osunut. Kuka minun tulittaa ja mistä? Tää hiileri mukaan tässä näin. Superjallu me näet. Tosta, oho. Ei kun glyfinen me näet, mutta mä tuun sinne. Tuu. Tullaan voimalla. No niin, no. Tää hitto on jallu, hei! Ei KD! Ei oo jallu. KD, tää käyttää KD oikein. Mitä?
Glyffine! Mitä? Mitä hittoa? Tosta... Tollanen on. Millä perusteella sä tapat? Jengi käyttää koodeja. Venä. Joo, oikeesti. No otta, niin, ottakaa no. Luodit kun mies. No niin. Missä se äijä? Tu. Mistä jätkät on täällä? Kato. Antaa tulla. Ei, mulla peli kaatu taas. Mitä tää on? Joku kaveri voitti, vaikka sillä on hiiri peru. On pakko myötä, että vähän huonosti portattu peli kyllä. Tää on tosi huonosti tehty tää peli, kun koko ajan kaatuu. Mitä hitto? Siis musta tuntuu nää zombit on vahvempi kuin meidän kasvit. Super Jallu ampumaan yhden luodin. Mietit oikeesti. Pyörivä mandariini tulee tähän näin, niin varmaan zombi tuhoaa se saman tien. Tässä on niinku mitään järkeä oikeesti olla mikään mandariini tässä on mitään. Okei, missä tässä? Äijä oli äsken vesimeloni. Missäs päin te ootte menossa? Se on tuo. Onks toi Jallu? Mä en tiedä, mä en tuho yhtä. Tää äijä on oikeesti. Fakta on se, että mä äijät on takoode. Joskus pitää. Aata kyllä vaan kun niinku syytetään siitä vaan, että kun yksinkertaisesti vaan parempi. Kuka tuo pikku äijä? Tuo on hullu! Ai jaa. No niin hei, meikin pääsee takas ehkä. Katot. Au. Okei. Okay. Lattaa. Super Jallu healthi on vähän. Okei. Hei Jallu, missä oot? No se tappoi miut. Kuka tuo Mirros vaan? Hei Jallu, tuu tänne torille. Minä tuun sinne torille. Torilla tavataan. Torilla tavataan äijät. Hei 6-1. Kyllä. Tulkaa torille. Sitä lattaa sinne meikäläinen tulisi näyttää miten pelaat. Aha. Mä tuhon sen äsken Jallu, eiks niin? Joo. Se sai. No ei sillä jäänyt enempää kuin 5% tuota helttiä. Jallu, arvo mitä sä sait äsken? Turpaa. Sain täys mehu tiivistä. ai. Oh, meillä on nyt kasvu. Siellä se on. Vitsi. Mitä hittoa? Pirkan mehu. Hyvälle aamuun. Joka aamu mä juon sitä. Näetkö mitä mä hyppin? Näetkö? Tällästä ei näe. Oi vitsi, mä jätin sitä pommin. Come on. Nyt sinut tuhotaan siitä. Supermies tulee näyttää miten pelataan. No, näin ikästä. Lähtee pakoon. Oo, mistä ei ampuu mua? Ei minulta pakoon pääs. Ei, mitä on lähtenyt 4-2. Me ei voida saada näin pahasti pataa. Ai 4-2 vai? 4-2. Mä saan ainakin Jallun. Vitsi, ota. Mikä popcorni, mikä maisi sillä juoksee? Siitä vähän. Venä. Siellä mä näin sut. Jallu käyttää koodeja. Se käyttää koodeja. Tu. Tapaatko se? En käytä koodeja. Sinä oot tommonen vierivä mandariini vaan. Mitä maisi? Hei maisi, ota siitä vähän tosta. Oi. Tuhositko mä äsken jonkun? Ei mitään idea, mutta mä tuhosin sut. Vitsi, toi glyffi aika. Se on toi ukko. Tää on hyvä ukko. Siis noin... Maisit on heikot tässä pelissä. Enää pelitekijät voi tehdä tälleen. Tekee näistä kaksisista heikkoja. Pitää. Tää on yksi syy, miksi mä näen ikinä vegaanit. Okay, kuka toi äijä, joka on tuo superpuku? No kuka täällä ampuu? Ihan vihasena käy päälle. Hei nyt. Jumalista. Tosta noin. Ja siitä vähän. Noi, kuolit. Vitsi. No varmasti. Tiedätkö, mulla on joku aurinkokukka ja sä tapaa supermiehelle. Ei kyllä aurinkokukka pärjää zombille. Se ei pärjää oikeastaan vaan ihan semmoinen. Glyffi antoi yhden nyrkistä. Ala, se antoi semmoinen nakkikiskan moukka. Nakkikiskat käynyt täällä. Itto, se on tullut ihan mutta... Sä oot liikaa pataa nyt. Mä oon liikaa. Okei, tehdään näin. Just bring it. Tehdään näin. Oho. Musta tuntuu, hei oikeesti laittakaa kommentteja heitä, että pitääkö meidän tehdä omaa pelikanavaa, missä me otetaan vaan pataa. Siitä vaan. Ota oikee. Tää Itä-Helsinki. Kuka toi Terminaattori, näit sä? Mä näin. Pidä se siinä. Tuhon tänään ihan. Tosta no. Tulee mieleen meidän lähiön Mercedes tästä ajasta. Jätkä nyt pakolla jätkä hei. Älä nyt ammu siinä. Vähän nyrkiä. Oh my god. Joo niin. Hei äijät, vaihdeta ukot oikeesti. Me ollaan zombeja vähän aikaa. Ei tästä. Nää kasvikset on heikkoja. Okei, sitten mä kuolen, niin meikin vois vaihtaa. Jengi sanoo oikeesti, että kasvikset vahvistaa, mutta nää on oikeesti heikkoa kuin mikäkin. No teidän ukot kyllä näyttää vähän olevan. Se on niinku yhteiskunnan suurin valhe. Se on oikeesti yhteiskunnan suurin valhe. Mikä siellä menee joku... Tai ei mene kauan. Kasviksissa tulee vahva. Kato näitä zombeja. Kato kun ne siellä on yhtäkään kasvista.
Ne vaan tuhoa no, kasviksi. Elä pakolla, hei. Hei, jätkä hei. Ihan oikeesti glyffinen tuo supermies on liikaa. Kyllä, mä vaistin, mä kuolen seuraavan kerran, katsotaan. On liikaa oikeesti, sille ei käyttää täysmehotiivista. Lähdetään tuhosta ja tää muijolla on kasvis. Tää ruusu. Ja ensinnäkin nämä meidän kundit on liian feministisiä. Voinko me vaihtaa vähäksi aikaa? Siitä vaan. Mä uskon, että Sandi tuisku pelas tällaisella ukolla. Aikamoisia shotteja kyllä niinku. Kyllä. Ja oikeesti, katsotaan, kun sieltä tulee se äijä, tulee sieltä Kallion baarista suoraan. No niin. Älä pakolla lähe. Mä lähden karkuun, mua ei kiinnosta. Ei! mä tapoisin. Se vaan karkaa sen. Karka, meikä kuoli. Mikä voi äkkiä ukkoa täältä. Katsotaan, mitä täällä on. Supermies tulee jotain päteä mulle. Eiks niin tänä voi heitä loitsui? Tuu, mä taikon sut lehmäksi. Muuta se lehmäksi, koska voidaan tappaa helposti silloin. Ai niin joo, vittu. Mä yritin ampua sua. Muuten glyffin aina lehmäksi. Tuolla menee. Tuolla menee mandariinin mies tarkkaan. Missä mandariini on kuollut kohta? Ei oikeesti, tää jallu nyt tulee oikeesti. Vitsi se tappaa mun. Oho. Ja mä pysyn piilas. Voi vittu. Tuo jallu ei ole liian pieni. Mikä piilo lähemmä heti? Voi vittu, se tulee. Ei se nää oot. Mä oon tässä kolmas linjalla piilas. Hei, jätkä hei. Mä et yhtä lampu siinä. Come on, turpaan tulee. Jallun nukko on koodi. Se ei kuole millään, se ei voi osua. Oi perrana, just näin. Okay, onks toi Jallu, joka on tossa? Onks tää Jallu? Glyffisestä tuli yhtäkin sotaminen. Pikkumies on, hei. Justi saa pelasin tässä. Hei, miss Jallu on? Glyffinä, siis se ei voi hyvin, sillä on yksi piste, tai yksi tonne. Mä tapoin Glyffisen. Okei, venä. Tänne. Orange, mikä mandariini. Sä sait täysmies. Äijät on heikko yhtäkkiä, hei. Ai jaa. Täysmehu tiiviste. Nää muut huonoja ukkoja, se oli hyvä se supersankari mies. Ai heikkoja. Äijät on heikkoja. Tulkaa tänne torille, mä oon tässä näin piilossa. Okei, joku teki joku kone tohon noin. Siis se on toi, nyt mä tiedän kuka toi. Toi on Mr. Jallu. Mä muutan sen lehmäksi. Mitä ne teki on? Muuta sen lehmäksi. Siitä vaan. Muuta sen lehmäksi. Ah, no niin. Kato! Muuta sen konekin lehmäksi. Vain ykköstä. Okei. Kolme. Ykköstä. Voi vitsi. No niin. Nyt se muuttu lehmäksi. Muuta sen lehmäksi. Eikö se oli vuohi? Joku lihas. No niin. Missäs päätä tuntuu? Me ollaan saatu 4-0 Jallun. Bro, me saadaan suuhun pahasti. Noni. Asiee! Oho, sulla on iso ukkeli siinä. Tuo appelsiini pelle taas lii. Mikä appelsiini meille pärjää? Joo! Hei, tuu tänne näin. Tuu piilo, mä hoidan sut, tuu. Minä tulen. Miettä päästä rakentamaan. Tuu tänne, mulla on jotain sanottava sut, tuu. Ottaa tosta. Lähet pakolla, jätkä hei. Muuttu vuoheksi. Pistä, muuta se, tapas se. Ihmet se ääntelee kuin keekki. Oi, shots fired. Kyllä niinku laukauksia menee niin paljon tällä hetkellä. Siellä menee mandari, mutta täällä tulee työmies. Tuo työmies oikeesti... Työukko tulee. Ajatus suoraan raksasta, mä haluan sen. Pois. Äijä tulee rakennustyömaalta vetämään kasviksia turpaa. No niin. Aina mä hoidan. Ei, mandariini on liikaa. Ei, parha. Kiitti veli, sä hoidit. Okay. Tää peli kaatuu koko ajan, mitä ihmettä. Jallu. Laatupeli. Superjallu äijä on liika, siihen ei voi osua. I'm undefeatable. Ikinä. Kuuntelun, mä oon vähän ukkona. Siis mä vaan, mulla on tää ruusu. Tää ruusu on vähän heikko. Sulla on ruusu, okei. Okay. Mä otan tää iso suu. Vitsi, kuka täällä on, hä? Kuka tää pikku jäbä? Ne on vähän hullu ukko, tämmönen pikku jävä yrittää tuhoa mun. Okei, nyt kato. No sä näköjään vähän onnistunut. Kato, kun mä liekitän tuota Jallun, mä venaan kun Jallun laittanut näin. Mä joudun vaihtaa ukko. Flambe. Joku all star iski. Okei, okay, I'll change character. Okei. Okay. Siis tuo mandariini ei ollut hyväksi, niin. Se mandariini on aika heikko. Okay. Tää on sinänsä ollut vähän harmillista, nyt on ollut niin tämmöstä nopeatempoista ja keskittymisen vaativoja pelejä, tai ei oo hirveesti Twitteriä kerennyt käydä lukemassa. Joo, Jallu on ihan totta. Se on ihan totta. Twitter on tullut paljon kommentteja, tosi paljon itse asiassa. Joo, vaan ihan uskoa. Mä myrkytin sitä äsken, kenet mä myrkytin äsken? No, samalla kun meikin peli latailee, niin mä voisin vähän lukia, mitä täällä on tullut. Mihin se meni? Se jefu pelaaja. Se kuoli. Hei Jallu.
Tuu tähän torille, mä annan se vähän yrttiteetä. Tuu tänne. Maisto, anna sen vihreä teetä. Mä tulen tähän. Hyviä kuvia. Super papukit tullut. Täytyy olla hyviä kuvia tänne Twitteriin. Mie tulin tänne. Sinua aivan tällainen ainakin. Vihreä, kato, mä syön sen taas. Kato. Sä on maistot hyvä. Ei, voidaanko me vaihtaa puheen? Mä jaksan hänen oikein. Ei, bro, tää on hyvä. Nää kahdesta tullut. Okei. Okei, respannaan. Mä hoidan. Mä oon vähän ärsyttää, että ei ollut koko ajan antanut. Tänne jätkät heittää Twitterin, että laittaa sen kuvaa, jossa Jallu sellainen niinkö en nauti tästä ilmettä, kun jopa suklaa pelaa paremmin kuin sä. Mut hei, eikö toi myöskin merkki siitä, että eikö suklaa pelaa aika huonosti? Niin, sä pelaat vissiin huonon minä ainakin ton mukaan tuolla Twitterissä. On syönyt Jallu monta kertaa tänään, Jallu maistuu hyvälle. No me ollaan sitten molemmat, me ollaan huoneen. Jallu maistuu vähän niinku tässä grillit. Kyllä. Jallu muuten, peseksä hampaat Jallu? Kato, se on taas Jallu. En sentään. Mä söin Jallu. Jallu maistuu. Sielläpäin käytetään varmaan tuota hampaiden pesemisen. Jallu maistuu ihan grillin. Tässä grillijonnos näkärissä on mennattu ruoka. Nyt on hyvä. No mitä mä aurinkon kukka, ei tää hyvä juttu. Ai vitsi. Okei, mitä käytä taktikaa vähän. Hikimies ja pommi. Nyt on muuten taitava pommi retronistunut. Siis, miten tässä pelissä voi juosta vähän nopeammin, kun muuten lähtee pakoon vai ja noit äijii? En muuten voiko siinä, ei siinä missä siinä. Glyffinen, tuu alas ei tiedä voi, pelkuri. Ei varmaan. Ei ole, Glyffinen on meidän puolella. Glyffinen on meidän puolella. Joo, okay. Tuli teidän puolet. Tehän näin. Mä vaihan ukko. Mä menen nyt hakee sen ukko. Oi vitsi, Santo. Hana, millä mä pystyn vaihtamaan ukko tässä? Mun on pakko hakee sen. Tuolta ei pääse pakoon kyllä tuolta hyökkäykseltä. Sitä Jallu menee, kun ei näy missä. Tää kuolen pystyy vaihtamaan. Okei. Mä oon vaihtanut näiden zombien puolelle. Ei tätä kasvua. Kerroks sä kuolet? Okei, mä kuolin just äsken. No niin, sit. Joo. Näytä sulle. Okei. Mitä mun pelistriimi ei näe? Oho. Okei. Nyt näin. Change character, joo. Mut, niin. Tuot Switch. Okei. Pelistriimi kaa. Mä oon zombi puolelle. Hitto, te tuutte saamaan aika. I don't play no more. On trio. Zombie. No niin, kokeillaan nyt myöskin vähän tämmöstä eri hahmoa. Super Breeze. No niin. Tää itto tuolla tapahtuu. Oho, Leki, kato, oho. Mä syön sut. Ken mä syön äsken? Ei ollut minä. Oli se Jallu. Ketä mä tuhosin just äsken? Ketä mä tuhosin just äsken? Ui hitto, kun joku sai. Noin, nyt pelikin näkyy taas meikäläisellä. Kato. Hei, Super Jallu. Onks sä siis toi kasvis tos? Tota on ihan mahdotonta yrittää tota ihmeen, mikä on ton lihansyöjä kasvia. Mä tiedän. Nääks sä? Kato. Venä, kun mä tuhosin. Luuletko, että toi aurinko tekee jotain? Älä lähe pakko, hei. Come on, I'm going trio. Kato, onko se lähtee pakoon? Ai, sinne menee meidän zombi. Älä kyllä pitää sitä. Hei. Tuo on ihan liian hyvä toi ukkeli. Mut tulee mieleen aito Mäkki biisi. Juokse, poika. Ei siis, se on Mac Gallis. Juokse, poika, juokse. Okei. Tää peli kaatuu aivan koko ajan. Siis tää on niinku huonointa koodausta ikinä. Sanon minä. Joo. Mä kaatun nyt varmaan 4 kertaa. Koko ajan. Tää on ylivoimainen. Siis kuka? Siis toi ukko, joka syö vai? Tuu. Ai hitto. Tiedätkö miltä tuntuu olla voittamaton? Ootan nyt. Päivän voittamaton. Hei. Kuka mua kasvispuolella? Tulkoon. Mä haluan antaa pata vähän aikaa. Hei, Jallu, voiko sä... Jallu, Glyffi, missä oot? Mitä? Mä oon peli lattaa, mä tuun kohta. Jallu suuttu. Hei, Jallu, me nyt se kasvispuoli, mä haluan antaa vähän. Jallu räjähtää, pum! Ei, mutta siis mie vaan sanoo oikeesti tosi asioita. Tuolta ei pääse niinku millään tavalla karkkuun. Jallu hakee pommista äskeistä pelistä. Hei, yleensä kun 1-1 otetaan, niin eikö se ole edes vitsi? Ota luodit vastaan kuin mies. Okei, no tähän näin. Haluatko nää ketä ukkomaan tähän? Alvin! Joo, hetkinen. Äijä, nyt ei pelleillä enää vitsi. Mut tulee sellainen ukko nyt, joka ei treenaa jalkoja.
Katso se mikä... käden. Katso se handu. No sama mikä sulla jallu. Oh, come on. Katso se handu. Niin, sieltä se taas lähtee tulemaan. Tästä on tää kaveri on mun jallu. Fired. Katso se handu. No. No niin. Tällä kaveri kuka on kuoli nytte? Ei, tota... Hei, voiks joku teistä mennä kasvispuolelle? Ottakaa nyt luotiin kuin mies. Mä oon kanssa näin kasvispuolelle. Onks kasvispuolelle? Mä otan sama ukko. Kato vasemmalle, kato vasemmalle. Missä on näkö? No niin, jos tää nyt toimii, sit katsotaan toivot. Okei, okay, no me voin tulla nyt sinne kasvispuolelle. Tuu ottaa kuin mies. Noni. Joskus tieks... Joskus pitää jatko häviä tuossa alas siellä huipulla. Katota kohta, kyllä kohta jätkät kuolee. Kato vaan. Kuka hitto yrittää polttaa mua? Ne... Kato kun mä syöksit, kato kun maistut hyvälle. Niin... Mitä? Pitäis meidän kokeilla jotakin eri pelimuotoja tai jotakin. Joo, kokeilla jotain. Kokeilla sitä joo alueen vallausta. Joo, käy kokeilleen. Joo, kokeilla sitä. Pääs. Joo. Joo, kokeilla alue... Mistä paistaa pystytty? Jaa. Tontilla mestä. Eli pitää... Katsotaan. Mitä pitää painaa? Joo. Se on varmaan täällä joku. Joo, meikä katsois meikä löytäminen joku jutun täällä. Mitä meidän pitää tehdä? Joo, pieni hetki. Voiks joku kutsuu? Joo, meikä kutsuu. Multiplayer. Jotakin täällä näitä on. Onks tuo Turf Takeover? Taitaapi olla. Kineen. Alue valtas, joo, no niin, menikö tää sinne? Se meni. No. Ah, joo, no niin. Mä jätän teille joku inviten kohta varmaan. Eikö? Vai tuliko teille joku, että painakaa jeestä jotakin? Otahan hetkenä. Ei oo tullut vielä mitään invitea. Okei. Okay. Tässä joku Waiting for the Group Leader lukee tässä meikillä sen näytöllä. Missä näet sen? Se on lukkee tällä mun näytöllä, mä menin sellaista portaalista, niin jonkun pitää vissi jotakin painaa. Okei, mä teen näin. Eikö se oo tää? Hana? Paina, niin katsotaan miten käy. Ei se oo toi. Okei, just wait. Option, resume. Sun englanninkieli on oikeesti katastrofi. Okei. Tulis kutsu? Aa, katsotaan. Tää on sama peli, mihin sä kutsuit meidät. Niin hetkinen on. Mä odotan, että joltain tulee, niin sit mä näen tän. Täysin näin tehdä. Joo. Okei, okay, joo, mä jätän teille ihan kohta invite, että vähän säätämistä näköjään siis tän kanssa. Siis oikeesti, toi sun netti on oikeesti. Monta megapikseli? Megapikseli. 100 megapikseli. erittäin tarkka netti. Siis oikeesti. Äijän modemi on perunahitto. Perunan modemi. Joo, tehdään vaikka uusi party, meikä heittää kutsutteli. Joo, tää kutsu. Eli hetkinen. Siis hitain netti vähän aikaa. Laadukas no netti. Niin. Tuliko kutsut? Se on semmonen vanha Nokia, siitä se jakaa nettiin. Ja semmonen perunasta lähtee johtoja. 330, tiiä, että sä laitut kiikän koneeseen. 330 laitut kiikän koneeseen. Paras netti ikinä. No niin, Jallu ainakin liittyy tänne. Teilläkin vissiin joku kutsu pitäisi olla siellä. Okei. Okay. Mistä mä näen sen kutsuajat? Joo, nyt tuli. Shift. Mikä? Tietääkö Jallu? Joo, nyt tuli. I joined the game. Me saatiin jo. Okei. Okay. Okei. Okay. Niin. Mikä tää pelimoodi on? Alueen valtaus, niinku näin. Okei. Okay. Joo. Vähän niinku pelas sitä. Kumpi puoli me ollaan? Mä en tiedä. Me ollaan kaikki samalla puolella. Nyt vaihdetaan ukot. Vaihdetaan puolet. Joo. Haluatko sä ajat vaihtaa olla kasviksi vähän aikaa? No, mä tein meille sen pelimoon, meillä on ihan vielä siellä. Ottakaa te kasviksi sitten. Vitsi, miten kansi muuttaa Helsinki? Tää on nopea netti, näetkö te? No, ei sitä aina tarvii. No niin. Waiting for your group. Tuliko teille mitään ilmoitusta jotakin? Jotain, että me vedetään jotain. Ah, okei. Okay. Hei! Mitä me tehdään? Ah, okei, sä vissi, noni. Joo, me ainakin tällä hetkellä myös lataamassa. Kaikki lähes poistelu, no. The group leader is starting a game. Get back in there. Ai tähän näin. Joo, just sinne. Näin. Se on teleportti. Tää on hullu näkökulma. Fighting the best match. Mut tiedän mitä sä tehdä. Käydä hakemaan kaikki kohdat, missä on E. Asennetaan aset. Niin, tiiäks? Mä sä tiedät, että nää kuulee meitä. Ai niin.
Ei. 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 Ja no hei, nyt päästään pelaamaan. Ei huono idea sinänsä, ei huono idea. No niin. Katsotaan, mitä täällä löytyy. Ah, no niin, jes, ollaanko kaksi samassa matsissa, toivottavasti ainakin ollaan. Se on meidän niin kukka tässä alhaalla, en tiedä, se varmaan tarvitsee lataa. Joo. Ei, ollaan me samassa matsissa, samassa pelissä. No niin, ja nyt tää aluevaltas. Jes. Hittaat konnet. No niin. Mitä meillä on lataa? Tähän voi jotakin rakentaa. Me ollaan zombiä. Joo, niin. Otetaan zombiä, otetaan, meillä on sama ukko, joka ei treenaa ja pohkeet. Ollaan... Jalkapäivä missat. Oi! Pahasti. Hei. Joo. Ota. Unrevivable. Oi et. Okei, aluevaltaus. Eikö se ollu näin? Jee. Yeah. Onks ajat pelissä jo? Ai tää on muissa servu vai? Kyllä kaikki matsi alluvissi on täällä. Oot siellä unable to join matsis. Group. Aa joo, siis sä oot eri puolella joo. Sä oot siellä kasvis. Ei, kyllä siis. Joo, siis työ ootte siellä zombipuolella. Tuu kuolemaan tänne. Tänne vaan. Tänne kuolema, hei jätkä. Antaa tulla sitten. No mitä idea, miten tätä pelataan nyt kunnolla, mutta katot. Mitä sanoit? Oho! Nyt se mä kuolin. Ei vitsi, kun käytetään samaa juttu, mitä mä käytin koko ajan. Et se syö mun alhaan. Mennittää defendot. Joo, mulle kävi samaa. Mitä itse? Törkiä ukko. Sieltä kuoli se kasvis äsken. Tätä kasvis luulet. Kasvis... Oh my god. Hei, aluevaltaus, eikö se ollut näin? Katsotaan, mäkään on kokeillut mitä meni. Kasviksi ihan liikaa, aina mä tuhoin näin. Noni. Kanuna. Vähän valu kuolaa tuon kasviksi, mä en tiedä miksi. Tämä on olla tappa nyt, kun se katuree. Noin. Oi. Kuka täällä käy päälle, jätkä hei. Tuhotaan toi. Mitä öljytä heittää mun päälle? Mitä se kehtaakin? Se on kasvisrasoa varmaan. No, kohta näet liekeskä. Jee, me saan tapahtunut. Oikeesti. Oho! Mitä hittoa tapahtuu? Miks mä kuolen? Mitä ihmettä? Tuo äijä, että oikeesti hitto. Tää on liian vaikee peli. Liian vaikee. Jengi pelaa tosi sattuna peli. Okei. Mä hoidan. Kumpi täällä voittaa? Zombit pelaa paremmin, ai jää. Tää vaan kuulostaa odottaa tää peli tässä idean. Kasvit ja zombit tappaa. Totta. Toi, oh. Vitsi toi yks menit maan alle, lähtekää karkuun. Älkää nyt lähtekää mihinkään sieltä. Onkohan tästä tehty? Se syö mut! Oho, se oli potti. Ei, se ei ole pellaaja. Mitä kasvis luulee oikeesti? Tämmönen pikku... Ota! Oi vitsi, tää kasvista! Tää munakois on sairas. Nyt pörnänä. Tää muhko on heikko jätkä, iso hankin. Mikä? Molemmat vedettiin toisin. Turhaan iso käsi tää kaverille. Ei oho, tee mitään. Joku yrittää käydä tappamassa. Ai että, ei onnistu. Mä ärsytän, kun toi yks syö kukaan mut. Mä tapoin sen. Niin pitää toi keskimmäinen juttu vissi saa talteita sille niinkö siellä on vähän aikaa. Mitäköhän tässä niinku pitää oikein puolustaa? Aha. Noniin. Mikä ihmeen yks pyöränen sieltä tuli? Katotaan kyllä. Joo, mä käyn hakee se äijä, mä hoidan tää himaa. Aha. Noni. Kamp. Takkasvis luulo olevas, hä? Mikä zombi siellä? Missä näitä on lisää zombia? Hei. Tuo ei justi. Kato, täs syy muut. How? You're dead. Joku zombi? Ei se on zombi. Mitä hittoa? Täs pelissä menee hermo täijät oikeesti. Rage game. Oho! Koko ajan kuolee. Nyt zombi kuolee. Zombi kuolee helppo. Easy. Se on oikeesti. Mä oon zombi ja toi joku hitsin parsakaaliassa tapaamassa. Varsakaudet on pelottavia. Se meni isiin. Onkin pelottavia, mutta mun on pakko sanoa, että mä oon nyt oppinut tykkään niistä, on hyvin. Joo, siis se on en oo kyllä ite paljon syönyt, mutta se on erikoisen maku. Se on oikeesti yllättävän hyvä, ja se osaa tehdä hyvin. Pitää vähän soijaa siihen ja suolaa, se on niin hyvä. Tää pitäis kyllä varmaan kokkeilla. Katsoi tästä oikeesti. Tää parsakaali. Tulee vaan paha haiset piarot, mutta ei se mitään. Se ei haittaa. Se on niin, ei se itseään haittaa. Ei todellakaan. Tiedä mitä... Sehän ei haittaa muuten kuin kavereita. Mistä on zombeja oikein? Mitä hittoa? Mitä noin kasvikset on noin kovii? Mitä mä en tajua?
Mä en tiedä, niitä ei varmaan varma keitetty katona. Ouch! Noi, siinä meni zombi. Mikä supermies siellä yrittääkö päällä? Jaan, sä tapeet tuo kyllä. Ai ai ai. Hei hei, kuka lähti juokse äsken? Johnny boy. Oi, joku sai. Mikä? Oho, siellä on zombi, supermies. Jaha. Sä meni. Superman. Sä meni siihen. Syö tossa toinen. Kuka yrittää ampu supermania? Minä syö. Tuu tänne, tuu tämmet. No niin. Itse mut myrkytettiin äsken. Miks? Oho, täällä on täällä kyllä superrukko. Oi. Mä syön. Se kasvis on. Se kasvis. Vits. Se mikä ei. Ai. Se mikä ei oikeesti. Äijä söi mut loput. Oikein hyvä zombi. Mikä siinä? Ei enää venää. No, mikä siellä? Onko siellä toinen? Oh, no voi perhana, kuoli itse. Jumalauta oikeesti. Se äijä on tuolla. Mennä. Mikä toi? Onko se aurinkokukka? En mä tiedä mikä toi enää on. Se on aurinkokukka. Siin se on. Mennä. Ei pysy. Hei, tuli ne zombi mun ruuaksi. Ei näköjään. Ehkä, ei. Ei tässä pysy hengissä millään tavalla. Oi. Voi. Ei perhana. Ei tällä saa tapettua ketään tässä pelissä. Ei käyttää koodeita. Ei koodi toimi ennen. Ribe. Come on. Kuka ampuu mua? Mistä sä mukaan ammut? Mut sä et edes nähny mua. Missäköhän näitä niinku olis? Oho, syö. Noho, sinne menee zombi. Näin, helppo peli. No niin hei. Missä kasvissa? Mikä tuo on? Come on, kuole nyt sinä siihen. Noin. Saattaa olla. Joo, näin, mikä hissi saa. Go to eat, man. Joku ihmeen tiedemies, tohtori Sykere, okay. Tuli sieltä. Joo. Ei oo enää. Tää musiikki on niin rauhallinen, mutta sit kun mennään tänne taistelukentälle, niin sit on... Siis, miten zombit lähtee tappelemaan jotakin kasviksia vastaan? Niin on hyvä kysymys aikaisemmin. Niin. No, mitä järkeä? Jotain isoa on tehnyt. Kyllä. Oho, siellä käy työmies. Mikä se on se syy? Voi olla. Mitä työmies siellä riippuu? Tuo hito heikko ukko ja oikeesti näin. Ei pysty. Kuolema iskee. Ei tässä pysty tekemään yhtään. Tässä on asia. Katso tätä kaveri. Pelkkää tulta. Tää minunkin hahmo tai kuulostaa ihan pingulta oikeesti. Tässä täs pelissä ei oo sellaista karttaa, tiiäks, niinku muissa sotapeleissä. Ei oo, tässä ei oo. Et mä näen niinku mistä äijät liikkuu, niin... Aika jännää. On kyllä. Ei oo halunnut tehdä näköjään kehittää. Ei. Pelissä on muutenkin kaikkea jännää. Kaikkia räiskä. Mä yritäis miettiä mihin mun pitää hyökätä täällä. Mulla ei niinku mitään ideaa. Me vaan ammun tällä kaikkea tähän. Kuka yritti syödä mua? Ai jä. Voi. Kyllä. Mut on tuhat yhä liikaa nyt tehdä. Come on. Katso taas. Nois, tosta zombi näin. Pitääks tää pikkuhiljaa katella päivän parasta twiittiä? I have no idea what I'm doing. Parasta twiittiä. Siika. Katso taas. Joo, mulla tää pelaaminen menee niin huono, että parempi pakko nyt tänne Twitterin pari siirtyä. Ja niinku... Voisi itsekin katsoa. Tässä on yhtään mitään. Tota... Siis, jengi pelaa tää peli tosissaan, joo. Missä? Jep. Elikkäs, päivän paras twiitti menee semmoiselle käyttäjälle kuin @oikea_tubaaja. Oikeesti ihan paljon tubaaja arvotaan noin tuolla Twitterissä. Ja tässä on tämmönen kuva, että kun jopa suklaa pelaa paremmin kuin sä. Niinpä, suklaa pelaa liian hyvin. Koodit kuitenkin, jotka koodit laittaa. Te ette käytte koodeja, me ei käytetty koodeja. Me vedettiin manuaali ja vetiin joltain automaatiltiaksi. Kyllä. Oli hyvät pelit kyllä. Kyllä. Tää oli hauskaa. Onks ajat hyvä pelaa kodii? Kyllä. Ai, totta kai. Kuultiin samaa herbalistilta. Joo, herbalisti sanoo samaa, mutta arva mitä.
No. Se sai sellaiset kaverit, joka ei tiedä, mikä on tietokone. Ai, ai, ai. Sitten kaveri oli vaan hiiri, oli joku peruna täältä, silti se voi. Peruna ja USB. Peruna ja USB. Toimii. Ei, mun herbalisti ei saa ok. Se on kova pelaa. En mä nyt tiedä. On saa ok pelaa. Se vaan lavastaa tuon videoita. Shots! Kaikki on lavastusta. Ai, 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 ai. Puhujan mukaan jopa soikukin on kovempi kuin. Kuulko ne shots kovin? Soiku puput on vielä. Kauheita shotteja vaan täällä. Toivon Herma ei katso tätä. Ja Herma anteeksi oikeesti. Twitteri tulee viestiä. Herma, sori. So. Tulee soittaa. Tule, mitä hytto tää on? Suklaa oikeesti. Niin. Tuhosi sut mun muistelin. Kato, tulee vihainen puhelin. Ei, mä vähän kuulin, mitä tulee ensi laneen. Meillä on aina kerran kuukaudessa lani. Mä vähän kuulin, mitä sä puhuit musta. Pelaa. No niin. Äijä, jos äijä löytyy aikaa, tulka kokeilin. On siellä, monet on tullut huuteen, että mä hiton pelaa kova. Hiton kova pelaa CS ja sit mä oon saanut pataa vaan meitä. No se on kyllä vähän nolo tilanne siinä se vaiheessa. Joo, se sen takia tarvii huudella. Niin. Mä oon kodissa ihan ok, mä mikä paras oon. En mä siellä pohjalla ainakaan ole. Vähän. No se riittää, ettei huono, se on jo jotakin. Se on näin. Se on hyvä. Se on näin. Mitä kaikki pelejä et pelaa? Mikä on semmonen... Mikä on se kuin hyvä? CS on kyllä, CS on se peli. Se on. CS Go, kova, mä itse digaan siitä. Mä en vaan osaa pelaa CS, se on jotenkin niin vaikeeta. Se on vaikee, mut siinä menee aikaan, kyllä sitä oppii sitä jossakin vaiheessa. FIFA. Se on varmaan, paljonko hänen esimerkiksi Suomen maajoukkue CS pelaa, paljon ne saa niinku palkkaa tyyli? Mikä on niinku... Ei mitään idea. Okay. Joo, okay, niin, ne varmaan hakkaa hyvät rahat siitä. 12 tuntia päivässä vähän CS, mikä siinä? Sit massi sai, ei, mieluummin pelasin CS, kun olisi Raksalla. Totta. Tuleeko siitä eläket? CS-pelaamisesta. Vittu, me saatiin pataa kyllä. Kuka voitti? Mitä kasvit voitti? Joo, no tää on hyvä lopettaa. Kyllä. No, olisikohan se siihen ihan hyvä sitten... Olisikohan se siihen ihan hyvä sitten myöskin lopettaa. Ja mitä siinä, eikö siinä kummempia, että... Nyt on päivän paras ensi viikolla peli paljastetaan myös oikea sitten ensi viikon puolella. Jep. Sakkia on... No vielä sitä ei kokonaan paljasta tietenkään, mutta paljon tuttuja naamoja tietenkin, kuten aina. Ja. Jep. Ja tästäkin jaksosta tosiaan tulee YouTubeen tallenne, eli koostu tulee YouTubeen puolelle, jos olette katsoa jälkeenpäin tai haluatte kaverille sanoa, joka ei ole nähnyt, niin YouTubeen puolta näkyy FTVn kanavalta, kannattaa käydä katsomassa. Hei, kiitos äijät, että saatiin tulla. Ja me kiitos jaetaan tää meidän kanava, tai jaetaan frendeille, että ne käy muut ja fanille käy katsoa, että miltä näet. Jees. Mukava, että olette mukana. Hauskaa seuraa. Kiitos. Ensi kerran pelataan jotain peli, missä me ollaan tosi kovi. Ja se pommipeli oli liikaa. FIFA pommi... meni FIFA päälle. FIFA on kova, mutta se pommipeli oli liikaa. FIFAs jallu sais. Mitä? Aletaanko tällä huutelemaan? Mitä? Sano kaveri, joka käyttää koodia. Mä tein tänään memeen ja laitan twiitti jallu. Mitä samaa jallu ja koodessa? Tähtelevälinen herkka. Ai että. Ai. Ei jää popcorni. FIFA pitää ottaa, onks äijällä boksia vai pleikka? No niin hei, pelaat joku pää FIFA. Mikä äijä boksi kanava nimi on, mä otan ylös. Tai siis toi... On, kyllä löytyy. Ihan sama kuin tää. No niin. Okei, mä lisään kaveriks. Tänään. Yes. Okei, vittu, mä haluan saada pata yhdessä. Ihan sama kuin tässäkin. Et ottaa mitä screen kuvia sit. Ammatelma. Jätkä lähtee kunnon suolaaks siellä. Kunnon suolaaks se nytte meni. Joo, En mitään. Kyllä, tää on hyvä lopetelma. Enhän minä. Eikä siinä. Kiitoksia katsojillekin, että olette mukana. Ja kiitos. Joo, mutta eiköhän olisi nyt ihan tämmönen mukaan. Sopiva aika nyt lopettaa sitten tässä. Joo. No, itsekin selailin, mutta ei vaan tullut vastaamaan kaikkiin. Koko ajan tapahtuu jotakin, mutta... No on, kyllä. Eikä sitten seuraavalla kerralla vähän paremmin. Ei siinä pommin purkamisessa ei kyllä ehdi mitään viestejä katselemaan, mutta noin.
kauhean hektistä pomminpurkua ja kasvisten turpaa vetämistä ja muuta. Eipä mitään muuta kuin käykää katsoa meidän uutta biisiä Spotifyssa, Niku 97. Ja seuratkaa Lihamyrsky Spotify-listaa. Lihamyrsky löytyy, siellä tippuu tänään jotain. Tulee uusi biisi. Ja. Noni. Yes. Siinä kuulitte, käykää tekemässä se. No ei, siinä varmaan kummempia, että pistetäänkö lähetyksiä poikki. Siinäpä kuulit. Yes. Kyllä. Yes. Moro. Moikka. Moi.